Puppikin lähtenyt hakemaan vauhtia aattoilla lahjahakeluhommiin. Hyvältä näyttää. Pari päivää vielä reeniä alle, niin kyllä lapset iloisia. Kun... No niin. Miltäs Masa pukin kyyti näyttää? Riittääkö tuo vai vieläkö pitää tiukata? No kyllähän se ihan hyvältä näyttää, että on siinä tietty pieni tiukkaamisen varaa vielä, mutta vielähän tässä on pari päivää tiukkoja reeni-iltoja oottamassa, että eiköhän sieltä vielä vauhtia löytä. Milläs mieli Jere tulevaan jouluun ja tulevaan kilpailukauteen? Millä fiiliksillä? No hyvillä fiiliksillä, että vuosi 2020 on ollut aika erikoinen moni tavoin haastava, mutta tämä loppuvuosi on ainakin maistunut maukkaalta, että on päässyt hyvin ajamaan ja valmistautumaan tulevaan kisakauteen. Ja näyttää siltä, että saadaan valkoinen joulukin, niin on mukava rentoutua muutamaksi päiväksi ja viettää joulua ja jatkaa sitten sen jälkeen treeniä. Jep, jep, eli tulevaan kauteen lähdetään samalla rähinällä kuin edellisinkin kausiin ollaan lähdetty. Joo, ehdottomasti, että ei myö pienistä haasteista ja vaikeuksista masennuta, lyö vaan isompaa pykälää silmään. On tosi onnellinen ja kiitollinen, että saa edelleen tehdä tätä, mistä eniten tykkää. Ja vaikka tässä monia haasteita on ilmassa, niin ollaan saatu yhteistyökumppaneiden ja hyvien taustavaikuttajien avulla paketti kasaan ja päästään valmistautumaan täydellä rähinällä uuteen kauteen. Yeah.